Jees. Mobility corner open Gmail. 3 liikettä tänään. Eka kunnon veto piuhaa. Kuminauha tuohon nivusen kohdalle. Ja lähdetään pumppajalka suoraan. Sillä että se tuntuu tuon lonkkakokseksi. 30-40 pumppaus per jalka. Jep. Sitten toinen. Edelleen jatketaan piuhan kanssa. Piuha taas tonne nivusalueelle. Ja lähdetään pumppaan. Taas sama juttu. 30-40 hidasta pumppausta. Voitte vähän vaihtaa sen jalan kulmaa. Vähän sisäänpäin, ulospäin. Saatte vähän ite löytää rytmimestoa. Jes, ja sitten vielä viimeinen. Joko lacrossepallo tai sitten isompi pallo. Ja lähdetään hakemaan takareidestä jumikohtia. Aloittakaa täältä, mistä pakaralihas alkaa. Ja taas teette liikkeet. Voitte vähän jalkaa sisäänpäin kautta ulospäin. Yhteensä noin 15-20 minsaa tähän aikaan kulutetaan tänään. Yes.